Joka mies se lohen saa, mutta tuota kiloharjuksen, niin tuota, se on kyllä vähän vaikeampi juttu. Koska se joku lohi, joita on kaikki tienvarsina. Sehän on periaatteessa niin aika lailla kaikkia saavutettavissa. Toki erämaatkin on kaikkia saavutettavissa, mutta kaikki kestää lähtiä. Varsinkin jos oikein iso harjuksen perään, niin kyllä viikonloppureissu on liian lyhyt reissu. Vähintään viikko olla siellä, kun se ei syö se iso harri koko ajan. Viikonloppureissu on tähänsä sattuma, että se sattuu syöllä. Huonot tuulet on tarjolla, niin välttämättä työstettä paikasta saa mutta. Otti paikkaa tässä nyt selvästi ihan joku suuri. Mutta täällä järven puolella, että joiltain montaa kalaa saatu, mutta tässä jokisessa järven puolella on jatkuu.